Mun on punainen ratti, mitä se me pyykki lavuari. Ja sitten tämä vihreä, me voi pyykki pöytä, oppilaiset ne pöytä. Ja keltainen menee ikkunalasi ja peli. Ja tämä ruski, me pyykki valkonitaulu, mitä se on jäänyt joku pinta. Eli tämä pesuaine se on sprinteri. Se sprinteri, lavuari, pesuaine ja vesipentti. Ja tämä se on sportti. Sportti on, se on ikkuna pesuaine. Ja se käyntä, se kaikenlaisikin. Ja meillä on yleensä pesuaine se käy kaikki, mutta jos se pesen ikkuna, niin ei mene hyvin. Ei tarvitse peseä ikkuna yleensä pesuaine. Ja tämä on meidän oma koneen pesuaine, koska me haluan vähän työsu ja sitten menee kaikki pois talossa. Sen takia mun pomo tilaa tämä pesuaine.